Aluksi virtsan karkailu hävetti. Pelkäsin, että muut huomaa tai haistaa. Mutta en enää. Uusi Tena Lady on vieläkin parempi, koska sen odor control ehkäisee tehokkaasti tuoksujen muodostumista. Nyt voin elää niin kuin haluan. Uusi Tena Lady. Ja voit unohtaa tahrat ja tuoksut. Nyt tulee Philips laajakuvatelevisio. Kotiteatteri, jossa laajempi kuva ja mahtavat soundit. Näet ja koet enemmän. Philips. Mä peuhaan lasten kanssa koko päivän. Selkä ja niskat tulee usein kipeäksi. Silloin mä käytän Mobilaattia. Kun särkee, Mobilite auttaa. Mobilitea hierotaan suoraan sinne, missä kipu on. Se imeytyy nopeasti ja lievittää särkyä tehokkaasti. Mobilite. Luuletko saavasi tarpeeksi kuituja? Niin minäkin luulin, mutta vatsani oli jatkuvasti eri mieltä. Sitten päätin kokeilla Kellogg's All Brania. Kokeilin 2 viikkoa ja nyt en enää halua olla ilman sitä. Kellogg's All Branissa on täyshyvää vehnää ja lesettä ja tosi paljon kuitua. Se tekee hyvää sisäisesti. Kellogg's All Brand. Kokeile 2 viikkoa. Koska hyvä olo tulee sisältä päin. Kellogg's. Kaikki alkaa aamiaisesta. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sitä. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sitä. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sitä. Jos valkoiset muuttuvat harmaiksi ja värit haalistuvat, kokeile uutta nestemäistä Arielia. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sen nestemäisellä Arielilla. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sen nestemäisellä Arielilla. Rakastan sitä, pidän sitä, pesen sen nestemäisellä Arielilla. Valkoinen valkoisemmaksi, värit kirkkaammiksi. Uusi muoto, tehokkaampi imukyky. Tena on nyt mukavampi kuin koskaan. Ole varma ja vapaa. Milloin hiuksesi ovat parhaimmillaan? Silloin, kun ne yhä tuntuvat vasta leikatuilta. Säilytä tunne pitempään tulevaisuuden hoitoaineella. Panttenen uusi hoitoaine kosteuttaa hiukset syvältä ja saa ne näyttämään kiiltävän terveiltä. Nauti vasta leikatusta tunteesta pitkään. Uusi hoitoaine Panttene-sarjasta hiuksille, jotka saavat koko olemuksesi loistamaan. Jokaisessa päivässä on pieni pala unelmaa. Geisha. Suuressa Mazda-näyttelyssä nyt uusi Demio. Täysin uudistunut 323 sekä huippuvarustellut Mazda 626 Sport ja Comfort. Tervetuloa viikonloppuna. Yskää. Resilar tehotippa. Ärsyttävän yskän hillitsijä. Se on mennyt lomalla naimisiin. Oho. Onko se mennyt Hannan kanssa naimisiin? No, onneksi olkoon vaan sullekin. Eikö se ole nastaa? Joo, tosi nastaa.